Moi. Tämä on mun paikka nyt. Eli joka vaalikauden alussa mä joudun aina aloittamaan takarivistä. No, se johtuu tietysti mun sukunimestä, eikä siitä, että mua muuten pidettäisiin sellaisena takarivin taavina. Vaalikentillä aika paljon kysyttiin, että miksi kokoomuksella on niin kovat arvot, te puhutte aina vaan taloudesta, kun muut kertoo, mihinkä hyviin tarkoituksiin he haluaisivat valtion rahoja käyttää. Niin miksi? No siksi me puhutaan taloudesta, että kaiken taloudellisen hyvinvoinnin lähtökohtana on työnteko ja yrittäjyys. Eli toisin sanoen, ne hyvät tarkoitukset, johon mekin halutaan käyttää lisää rahaa, kuten julkisiin palveluihin ja julkisiin tulonsiirtoihin, niin niihin ei voi käyttää lisää rahaa, jos ei ensin tehdä sellaista politiikkaa, joka parantaa työnteon ja yrittäjyyden edellytyksiä, eli on kasvattamassa sitä kakkua. Juuri tässä upeassa pöydässä äsken tasavallan presidentti puolisoineen, puhemiehet, pääministeri joivat valtiopäivien avajaiskahvit. No, nyt se on vähän arkisemman näköinen. Mutta palaan asiaan. Puhumme siis liikaa taloudesta, liian vähän siitä, mihin ne rahat pitäisi kokoomuksen mielestä käyttää. Senpä takia sanon, meidän mielestä pitäisi parantaa ihmisten palveluja. Ennemmin palveluja kuin tulonsiirtoja. Eli laittaa rahaa sosiaali- ja terveyspalveluihin, laittaa rahaa koulutukseen, tutkimukseen, tieteeseen, laittaa rahaa siihen, että saadaan lisää poliiseja ja niin edelleen. Eduskunnassa on muuten näitä toinen toistaan hienompia taideaarteita. Mutta palatakseni asiaan. Vaaleissa puolueet yleensä lupaavat ennemmin niitä etuusparannuksia, siis erilaisten tukien parannuksia, kuin panostuksia palveluihin, kuten juuri koulutukseen, sosiaali- ja terveydenhoitoon tai poliisien lisäämiseen. Ehkä ajatellaan, että ihmiset arvostavat sellaisia lompakossa näkyviä lupauksia enemmän kuin näitä palvelujen parantamislupauksia. Me tehdään näissä vääriä valintoja, me siis täällä eduskunnassa. Esimerkiksi vuoden 2018 alusta opiskelijoiden asumistukea on parannettu vuositasolla noin 140 miljoonalla eurolla. Siis tulonsiirtoon 140 miljoonaa lisää vuositasolla. Mitä sillä rahalla olisikaan saatu palvelujen parantamiseen? No, sillä olisi saatu, ja oikein laskin näitä, sillä olisi saatu noin 3300 lastentarhaopettajaa, tai 2500 luokanopettajaa, tai sillä olisi saatu reilusti yli 3000 sairaanhoitajaa, ja vielä paljon enemmän lähihoitajia, esimerkiksi vanhuksiamme hoitamaan. Lisäksi tuolla opiskelijoiden asumislisän parannuksella olisi saatu poliiseja yli 3500 poliisia, siis uutta poliisia. Ja jos nämä rahat olisi pantu oikeuslaitokseen, missä jutut viipyvät aivan liian pitkään, niin vaihtoehtoisesti sillä olisi voinut saada siis joko 1800 lisää syyttäjää tai vaihtoehtoisesti 1800 lisää tuomaria. Nämä ovat tietysti karkeita esimerkkejä, mutta haluan vain osoittaa, että sillä noin 140 miljoonalla eurolla, jonka minun mielestäni tuhlasimme opiskelijoiden asumisen tuen parantamiseen, me olisi saatu nämä kaikki, kun nämä summat olisi supistettu satoihin. Eli satoja uusia peruskouluopettajia, satoja uusia varhaiskasvattajia, satoja uusia sairaanhoitajia, tai satoja uusia poliiseja, tai satoja uusia syyttäjiä, tai satoja uusia tuomareita. Nämä kaikki olisimme voineet saada, jos olisimme käyttäneet tämän saman rahasumman, emme opiskelijoiden asumisen tukemiseen, vaan nimenomaan kansalaisten tarvitsemien palvelujen parantamiseen. Ei muuta. Moi!